You see, happy birthday, motherfucker. Happy birthday, UC. Hello! Hello! Ito! Ime kule! Mita kule! Ule! Ule! Kale! Kule! Ja heter Petero! Och jag hoppar många Onnea! Onnea, Pasi! Jussi. Hyvää syntymäpäivää, Jussi! Jussi! Happy birthday, Jussi! Terve, Jussi! Ai niin, hyvää syntymäpäivää, niin joo. Hey, Jussi! How are you, Jussi? We want to show you a sick workout! From Sweden! Dun, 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 dun. Okay, go! Okay, thanks. Happy birthday, Jussi! Onnea, Karppinen! Onnea! Terve, Jussi! Erittäin paljon onnitteluja merkkipäivänäsi. 30 on merkkipaalu, mutta kokemuksen syvällä rinta-äänellä voi sanoa, että ei se oo vittu yhtään mitään. Ja mulla on tässä kaksi todistajaa. Mut onnea kuitenkin! I'm your Swedish cousin, Brucey, and I wish you a happy birthday. Morjesta, Jussi. Toivottavasti on ollut hauskat kekkerit tähän asti. Ainakin luulisin, että synttäripileissä tää näytetään, ellei sitten ole YouTubessa jossain. Joo, harmi, etten päässyt mukaan tällä kertaa, mutta paljon onnea täältä Australian mailta. Ja tässä nyt voisin sanoa mitä tahansa, olet varmaan kännissä, kun katsot tätä videoa, mutta ei siinä mitään. Paljon onnea, 30V,
Nostetaan maljaa sitten, kun nähdään. Se on moro. Hey Jussi, it's your big birthday. And that's why I'm gonna drink a big glass of a new brand of beer. All the best to you, man. Much better than aerobics. Hey Jussi, happy birthday. I'm on the way to your party. Hey, guys. I just want to say I love everyone. Thank you so much for making this video a great success. And thank you to my lovely Anita. Anita, I love you. Yeah, guys. Really, really good job. I can't wait to show up. Hey, Jussi. So about a year ago, I started this thing called the Jussi Impression, and now it's become a worldwide phenomenon. So I hope you don't hate me for that. But just want to say from one fellow musclehead to another, happy 30th birthday, my good friend. Happy birthday, Jussi. Happy birthday to me. Happy birthday. Flag on peace. I love you, dude. Can you see the Swedish flags? Swedish flags. Happy birthday. Yes. Hello, you here. I'm you from the future. For your 30th birthday, there will be some big changes in the training routine. Which ones? You will see very soon. Hello, Jussi. Happy birthday to you, and here's to an awesome new year. Happy birthday, Jussi. My name is Jussi. Happy birthday. Here, I get some muscles. See, from aerobics. So you should do aerobics one day. You know, it's a good thing for you. Happy birthday, 生日快乐. Täältä kuule Timottiin päälle synttärionnittelut Suomen Turusta. Vedetään sun 30 kunniaksi pikkasen miniä. Jussi, hei. Hyvää syntymäpäivää. Nyt sä oot vanha. Muista relata. Käy hieronnassa niin poispäin. Ota iisisti, Jussi. Tässä työstetään just jenkkiulkoistusta, että tulee hoitumaan. Ja tosiaan vanhaksi kun tuut, niin jalatkin menee vituiksi. Sä hei. No niin hao. Et silleen. Hello Jussi, greetings from Kankaanpää. Sorry we didn't come there, but a little card, video card. Not the first one, and maybe not the last time either. Conversion, software version 7.0. Through eyes of a tire. Eating seeds is a pastime activity. The toxicity of our city, of our city. Now, howdy on the world, howdy on disorder, disorder. Now, somewhere between a sacred silence and sleep. Somewhere. Sacred silence and sleep. Disorder, disorder.
Sir, and a happy, happy birthday. Being there 6 months ago, myself, and it felt awesome. It felt awesome, man. But I went to the internet, and I'm always been saying that China is a long way. It's a very long way to go there, to come there, and it's bullshit, man. Because I just went to the internet, and the internet told me that our modern sort of map-focused way of thinking about the world has made us think about the world in a very, very wrong way, because it shouldn't be about the map, but the scales. Because it's a fact that from Joensuu in eastern Finland, it is a shorter way to western China than it is to Portugal in southern Europe, and that from Sydney in Australia, it is a shorter distance to Helsinki than it is to Athens, Greece. And if you'd have to go from Helsinki to Honolulu in Hawaii, the shortest way would be straight up north through the North Pole, which is not in Finland, yeah, but anyway, through the North Pole. And this kind of shit just makes you wonder at that. Where's my excuse? It's not that far away, man. So I'm gonna really try and visit you there. And hopefully we'll see you soon. And in the meantime, have an awesome party. Have an awesome party, man. It is quite cool to turn 30. Because you always have to wonder about your race. You're for the last decade you've started by saying, if someone asks your age, yeah, I'm 20. I'm, my God, it always feels so awesome to tell people, I'm 30, man. I'm actually 30. What's your excuse? But yeah, awesome birthday, man. Awesome birthday. Best regards. Onnea, likamies. Onnea, Spacemanki. Onnea Jussille. Jussi, rakas veljeni, vitun homo. Ikävä sua, harmi kun en voi olla siellä. En oikeastaan haluaisi olla Kiinassa, koska Kiina on ihan perseestä. Mutta sun kanssa voisin kyllä mielelläni viettää aikaa. Olisitpa täällä. Mutta koska et oo, niin mä ajattelin lähettää tämmösen videotervehdyksen, jossa mä näytän sulle muutamia asioita, joista sun tulee aivan varmasti hyvä mieli. Ja ensimmäinen näistä asioista löytyykin tästä mun vierestäni. Eli tässä on juustonaksupussi. Noi. Ja jos huomaat, niin mä olen jättänyt sen juustonaksupussin suun auki. Että nämä hyvät, toistaiseksi rapeat naksut on huomisemme aamuun mennessä sellaisia nihkeitä, helvetin pahanmakuisia pahvinpaloja, joista vain yksi ihminen tässä maailmassa voi pitää. Ja se olet sinä.
Kyllä. Niin tää on nyt ihan vaan sun 30 synttäreitä kunnioittain tää juustonaksupussi tässä pöydällä auki. Että se on mun lahjani nyt sulle. Mut mulla on myös toinen lahja, josta sä varmasti ilahdut. Ja se on tässä. Siinä on puhdas olohuoneen pöytä, jolla makaa valitettavasti nyt tavaran puutteen takia eivät ole sinun likaiset sukkasi, mutta joka tapauksessa kaksi likaista sukkaa keskellä pöytää. Tietysti tämä on parempi silloin, kun tämä tapahtuu jouluaattona valkoisella joululiinalla lumiukon ollessa taustalla TV:ssä. Mutta kai tämä näinkin menee. Toivottavasti tulet iloiseksi tästä näystä, jonka niin usein järjestät meitä muita perheenjäsenisiä varten. Pidemmittä puheitta, toivotan sulle loistavaa syntymäpäivää. Ei varmaan nähdä kesälläkään, ellet lähde Islantiin. Meikäläinen lähtee sinne oravan kanssa. Mutta joka tapauksessa toivottavasti sulla on hyvät juhlat, toivottavasti näistä videoista edes koti-ikävä hieman lieventyi. Ja Liitis lähettää terveisiä. Näistä vittua, mä muistan, kun sä pyyhit mulla persees viime kesänä. Niin tällaista me täällä. Mutta vielä kerran suuren suuret onnittelut, 30. Yay! See ya, bro! Hei Jussi, pian juhlitaan suuria juhlia, kun täytät 30. Ja Maija järjesti niin, että minä voin puhua tähän laitteeseen ja lähettää sulle kuvan ja suuret, suuret onnittelut. Ja puhunkin tämmöisen surkealla pikku äänellä, mutta kyllä sillä suuri ajatus silti on. Hei vaan, Jussi! Kerrottava, mitä sun lähtö on saanut täällä aikaa? Sä täytät nyt 30 vuotta. En saa tarpeeksi vanha ottaa vastuun tekemisestä. Numero 1. Nintendo ei enää myy. Kakarapilla tällaisilla, taskuun mahtuvilla lätyillä. Ne ampuu linnuilla sikoja. Linnuilla. Ja nyt ne ei tee enää sitäkään. Ne vaan tverkkaa. Toiseksi. Ässät putos. Ne pääs sääliplayereihin, mutta ne putos Saipalle. Saipalle! Mistä asti ne on edes ollut liikas? Ja Korpisalo ei mahtunut edes kokoonpanoon. Juu. Ja sitten tuo ruokapuoli. Kebabeimme kaupaksi. Tuossa kadun toisella puolen joutuu kaveri tiputtaa hintoja melkein joka päivä. Nyt saa minkä vaan kebabin 6 €. Se on niinku 36 markkaa. Nyt se on aika paljon. Niin, mut sitten, tää toinen kebab joutuu pienentämään tilojansa asiakaskadun vuoksi. Nyt siellä toisella puolella myydään täytettyjä sämpylöitä. Siis niinku leipää. Kebabin sijasta. No, Alkuankka puhuu Savoa. Jääkiekkokortit on out. Koivisto Jussi-Pekka syö sipulia. Ja Sylvester Stallone ei lopeta Rokien tai Rampojen tekemistä. Oi Milja. En mä tiedä, onko sä kuullut, mutta josta Sundqvist on kuollut. Ei se välttämättä ole sun vika. Mutta Jussi, tuu takas. Me tarvitaan sua. Me ollaan ikävä sua. Moi Jussi, hyvää syntymäpäivää. Muistan kun synnyit Porissa silloin 30 vuotta sitten, niin siellä oli tapana laittaa vauvat semmoiseen isoon kärryyn vierekkäin. Ja
Mun ei tarvinnut katsoa sitä kapalon numeroa eikä muutakaan, että mä tunnistin sut sieltä hyvin, hyvin helposti, koska sä olit kaikkia muita vauvoja puolipäätä pitempi. Kun sä olit 55,5 senttiä pitkä. Ei meinannut mahtua ne sairaalan potkuhousutkaan sulle päälle. Ja musta tukka oli sulla kanssa ja olit aika erikoisen näköinen. Vietä mukava syntymäpäivä siellä kavereiden keskellä ja nähdään taas ensi kesänä ja juhlitaan sitten vielä täällä oikein porukalla. Moikka! Happy birthday, Yussi. I hope you liked all the videos. I love you so much. Hello, Yussi. This is Red Workout. In order, not aerobics, real shit. Watch this. Go, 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 go! Arnold! Moi Jussi, hyvää syntymäpäivää. Muistan kun synnyit Porissa silloin 30 vuotta sitten, niin en olisi tarvinnut mitään muistilappua tai ei olisi tarvinnut olla siinä kapalossa mitään numeroita, että mä tunnistin sut. En pystynyt sanoa mitään. Hei, vai ei tätä... No mitä, anna mennä nyt vaan, samaa porun nyt. En mä nyt tämmöstä videoa haluaista kukaan.